No. Heipä hei vielä kerran. Nyt on aika lailla niin, että ehkä viimeisiä hetkiä tänä vuonna tässä pajassa. Vielä piti ruveta tubeltamaan. Missä se mun kalja? En lähde tänne minnekään. Eilen tuli käytyä kaikupaarissa Vilsiässä. Koti-ilta ja ei paljon, muutama ollut. Nyt löytyi näille se tekijä, huomenna lähtöön. Äijä tullaan Kuopiosta hakemaan Mipi Männessään. Ja annan vielä tuon mukaan sille. Ja se hitsailu on ne kassa ja viepi sinne Varmetille sitten. Minäkään en tarvii sitten kuskailla niitä. Tämä homma on hoidossa. Kiitos vaan jo etukäteen. Joo, ja tämä on vielä kesken. Pitää nuo poklat, mitkä leikkasin tuolta, niin seivata ja putsata ja hitsata takaisin ihan helvetin kovasti sinne kiinni. Muuten se on rätkitty kassa. Niin, ja tuo on lähtökuopissa tuo palopia vihdoin ja viimein, kun sitä on odotettu kuin lehmä kessee, kun yksi kaveri lupasi tehdä mulle siihen logiikkaohjauksen, ja tässähän se nyt onkin. Tuohon tulee muuntaja vielä aika iso pötkylä, niin näitä kun ei meinaa laita logiikkajuttuja löytyä mistään, niin se viivästyy ja viivästyy, että sinne Kalajoille terveisiä, että varmaan ensi viikolla lähtö. Tai on valmiina. Että tuossakin nyt tuli sen verran takapakkia, että mulla on keskuslaatikoita tätä varten olemassa. Mutta tämä ei mahukaan nyt siihen. Ei sitten niin mitenkään. Pitää tilata vielä joku loota. Ja vielä aika syvämallinen, kun se on niin helvetin paksu se ja korkea joka suuntaan se virtalähe. 10 amperin pitää olla 24 voltin, niin se on aika mötkyllä se poveri. Joo, pati joo. Niin en ole nyt kokeillutkaan, mutta on, kyllä mä uskon, että se toimii, kun sitä on koe ajettu. Tänään teen taas uunilohta Kamadossa. Ja voi helvetti, että tuli jo sitä hyveisiin. On se ihmeellinen juttu, mitä tuo Kamado, niin epäonnistumisprosentti ruoanlaitossa on erittäin pieni. Hirvun meheveä tullut ruuasta yleensäkin. Nyt ihan uhalla piin sitä lohta, niin kuin viime kerralta opittua oli, että piin vähän liian kauan, että kun se ei mää kuivaksi, vaikka tekköä tavallaan ylikypsäksi. Se on nyt mulla jotain 45 minuuttia. Suhteellisen pienestä kalasta 2 filettä oli. Tai kokonaisen kalan ostin siis. Niin ei kyllä todellakaan, ei narissu suussa, vaikka oli varmasti ihan superkypsä, mutta niin mehukasta, että voimahot. Nää emänelle naaran, että vaikka kuinka huonon kalaa ostaisi, niin tällä sopii hyvä Kamadossa. On kyllä ihmeenvärkki tekemään ruokko. Sitten käytiin minun jalkaongelmiin liittyen uutisia, niin uudet pohjalliset on nyt työkengässä. Käytiin Siilijärvellä Kesportissa vai Intersporttiko se siellä on. Niin semmoisessa jalkalaitteessa kävin seisomassa ja se tutki jalkapohjan ja jalan asennon ja tämmöiset, niin kuin joka puolelta kuvaa se värkki siinä. Niin minun nilikat on niin kuin silleen, niin kuin sanotaan, kun on pihtipolvet sisäänpäin, niin minun nilikat on samalla lailla. En muista ennen sitä hienoa sanoa, mutta minä olen tuntenut sen itse asiassa. Tänä syksynä, männenä syksynä, olen niin kuin miettinyt täällä pajalla, että tuntuu, että minun vaikka polovet on vähän niin kuin länkisjärjet ulospäin, niin siitä huolimatta nilikka on niin kuin sisäänpäin, kun tarkemmin ajattelee. Ja minähän teen semmoisen testin itse, että rälläkällä ajoin tuota ulkoreunaa pois pari milliä ehkä tuosta. Ei muuten paljon tarvitse ajoa, kun muuttuu. Aika paljon, niin kuin se tuntemus. Mutta äkkiä siihen tottuu, ihan niin kuin päivässä parissa. Minä muistan, onko näistäkin? Ei ole näistä kengistä ajettu, joo. Nyt on ne uudet pohjalliset. Sillä siis uuniin panttiin pohjalliset. Ne lämpesi siellä ja sitten mentiin siihen vehkeeseen seisomaan uudelleen. Ja siinä sitten niin kuin jäähtyi ja jämähti sitten.
jalan muotoiseksi. No kyllä tuntuu, että on jo minun jalan muotoiset kieltämättä, mutta sitä minä en oikein ymmärrä, että kun se pohjallisen tekoon vaihe ei liittynyt millään tavalla siihen kuvattuun tulokseen, että miten se nyt niinku korjoo sitä jalan asentoa niinku ulkosyrjälle päin. Vai liittyykö se vaan siihen, että se ukko vahti, että minun jalka on sitten niinku oikeassa asennossa siinä vaiheessa, kun niitä jäähytettää, eli saadaan jämähtämään ne pohjalliset. Aika jännälle tuntuu jalassa nyt. En kyllä osaa sanoa vielä yhtään mitään, että onko hyvä vai huono. Tai helvetin huono. Joo, niin, uutisia tullaan monenlaisia. Eilen tilasin 2-pilarinosturin. En muista vielä sitä paikkoa, mutta se taisi olla Kitteellä. Semmoinen pienyrittäjä. Sillä tuntuu kovasti olevan aatonosturia myynnissä uusia. Niin tilasin 2-pilarinosturin ja aion tehdä siihen. Otin niin ja otin sittenkin. Minä viime hetkellä keksin semmoisen jutun, että otan sittenkin ylhäältä vapaan mallin, että ne tolpat ei ole niin pitkät. Ja ne vaijerit, tasausvaijerit kulkoo siinä alla kotelossa. Tien sille sitä runkoa jostain putkipalakista tai paksusta lattaraavasta, paksusta ja leveästä lattaraavasta niin kuin 2 palakkia poikittain niin kuin tolpasta tolppaa. Ja sitten se kotelo, missä se ketju kulkoo, niin se siihen väliin. Ja kansi pielle, että ei jalat könyä siinä. Ja jos se joustaa, että ne tolopat taipuu sisäänpäin, niin minä teen siihen keksinnän. Että eihän nykyaatossa eikä varsinkaan sähköaatossa, sillä alla ei ole mitta korjattavaa eikä edes katsottavaa. Niin ihan hyvin pystyy siinä nosturissa olemaan semmoinen kiristettävä niin kuin varsi siinä välissä. Niin kuin sen, ne nostokelekat, kun siellä on niin kuin 2 raatoa tälleen, jonka välissä on se käpälä, mikä käännetään aaton alle. Niin siihen alempaan tai ylempään, mieluummin tietysti ylempään, niin semmoinen putki, missä huarukka piässä, jonka pystyisi vielä pyörittämään tiukalle mahdollisesti. Niin semmoisia, jos laittaa siihen väliin, niin ei ole se varmasti mikään ongelma, se niihin toloppiin supistuminen. Ja pittuussuunnassahan se pysyy, kun sitä, jotta paksua lataraa tuota putkipalakkia pitkittäin 2 metriä on siinä ja pikku tuet, että ei viennyt. Ei kuahu. Hurja juttu, mutta omalla vastuulla. Älä kokeile tätä kotona tyyliin. Kuuluu siihen kategoriaan. Niin on. Kyllä on kovasti miettinyt, että jos sen kuitenkin pulttoisi tuohon kiinni, niin kuin oli ennenkin. Mutta jos se sitten kuitenkin niin rupeaa harmittamaan, niin en kyllä pulttoa. En. Niin on. Minä jo mielessäni mietin, että se, sitten kun sitä ei käyttäisi, niin sehän sopisi töröttämään, vaikka niin kuin, jos se siellä sisällä on, niin tuossa olisi toloppa ja tuolla toinen. No prässi, etteihän se sitten tulisi. No, se vaan vie yllättävän paljon tilloa, kun siinä on ne jalat pittuussuuntaan pakko olla. Silleesti. Mutta voihan se viedä tuonne vaikka hakevarastoon, perkele. Volvolla kulettellaan. Siihen pystyisi siihen semmoset lenkit tekemään siihen, mihinkä rukkipiikit työntäis, niin siitä voisi nostella sitä sitten. Aika pienellä välirahalla tuli tavallaan, kun hyvän hinnan sain sillä saksinostimella, mikä oli tässä. Joo. Mitäs muuta? No. Ei kai tässä muuta. Heille veti hyvää uutta vuotta kaikille. Jospa se tästä. Ei voi kun toivoa parempaa tuonne rajaan taakse. Tuonne jossain, missä ohjukset lentelee. Kyllä se vaan mielessä pyörii koko ajan.
monesti on niinku yrittänyt miettiä semmoista haaveilla semmoisesta, että jos sitä ei olisikaan, 1-2 ei olisikaan koko sotatilaa tuolla, niin miltä se tuntuisi? Varmaan lähtisi kaikki asiat rullaamaan maailmassa niinku ihan eri tahtiin ja tavaraa liikkumaan ja ihmiset olisi iloisempia. Ehkä. Se kuitenkin niin vaivoo itse kutakin omalla tavallaan. Ärsyttävä juttu. Askonolla tekisi meille lähteä kaahailemaan tuonne. Ei toki kaljapäissään, mutta on tuollakin kukka, perkele. Mä rupeen kukkimaan vähän sieltä sun tieltä. Niin kuin tuokin on aika paha. Niin, niin. Joku voisi muuten moilata mulle tämän. Minä olen vähän niin kuin ehtynyt moilaria. Olisiko kellään Otto Urakka? Virapelihommina. Niin, on tosiaan karmea keli tuolla ulkona, ei kyllä viiti ulos tätä ajoa kastumaan. Eikä sillä pääsekään, sohjo on ihan helvetistä. Mut onneksi tuota katolta, milloinka se oli tässä leutokeli, niin koko ajan tippuu lunta tuolta, kuuluu kuin jömpyssä. Niin jäi kesken tuo lumeen tippuminen, kun tuli pakkanen, mut nyt ne onneksi tullu loput alas sieltä. Joo. Ei muut. Hyvää uutta vuotta vielä kerran. Hei hei.